päälle, niin kohta tulee kuulunut. Moro. Ai saatana. No niin. Kuka ton teki? Houston. Vittu sekin kuoli. Sekin. Oi vittu, sekin on kuollut. Ai jumala. Siitä on hyvä lähteä. Anna miettiä. Se oli ihan sairas. Ajetaan ensin tonne päin istukseen, me lämmittelee auto ja katsoo, ettei kukaan vitun marja. Herra jumala. Ei voi olla todellista. Vitu siisti. Vasta etiin vähän ilo. Oi herra jumala, miten vitu hienoa voi olla. Vähän ajo ittees. Ei vittu voi pysyä tossa. Oteks piri leikki, et mä ajon? Eiks toi ihan niippi? On ihan helvetin hieno. Mulla on vähän seisoa. Tää menee niinku ajan. Mä olin ihan aikaisemmin sisällä. Joo, mietin samaa. Oli siisti. Yes. Nännikkö? Aivan vitu. Ihan helvetin hienoa. Hyvä. Tästä voi tehdä semmoisen sketsin, että tästä voitais mennä vasemmalle. Joo. Mennään tästä seuraavasta oikealle sitten. Se on tossa heti. Joo. Vittu, oliks tää näin? Oliko tuo? Joo, todella hyvä. Mennään hetken aikaa suoraan. Hypätään tästä pikkusen. Ja nyt mennään tästä vaan. Tää on vähän hullun tuntunut, mutta anna mennä vaan. Annekaan. Toi on paha toi puu. Se on yllättävän kova. Etenkin talvella, kun on pakkasta. Se oli tässä näin. Joo. Nyt se on sillä vittu varmaan tullut.